Joo, rauhan tervehdys mun puolestani. Ja olipas innostavaa puhetta, eikö totta? Se on näin. Me mennään nyt hiukan tylsempään puhetapaan ehkä jonkun mielestä. Mulle ei ehkä ole ihan noin paljon innostusta. Mutta tärkeeseen aiheeseen mennään ja jos haluat Raamatusta seurata puheen etenemistä, niin paikka on Johanneksen evankeliumi 20. Käydään vähän läpi, mitä siellä Johanneksen evankeliumissa kerrotaan meille. Mä kysyin Simo-Pekalta sitä, että voinko mä pitää puheen pääsiäisestä, vaikka meillä on ensi sunnuntaina pääsiäisjuhla. Niin Simo-Pekan siunauksella sain luvan pitää aiheesta. Pääsiäinen tuo monelle mieleen keltaiset tiput ja maalaillut munat ja tämmöiset, varsinkin ihmisille, ketkä on päiväkodissa töissä. Pääsiäinen on kuitenkin meille kristityille paljon paljon muuta. Se on meille kristityille tärkein juhla. Sitä on alettu viettämään 100-luvulla noin suurin piirtein on ensimmäiset pääsiäisjuhlat. Eli melko pian Jeesuksen kuoleman jälkeen. Helluntai-seurakunnissa, ainakin Suomessa, mä en ole törmännyt siis, että kärsimysviikkoa vietettäisiin kauhean, että se olisi iso juttu meillä. Voitte olla eri mieltä, varsinkin vanhempi sukupolvi, mutta tämä on mitä itse olen kokenut, että se ei ole iso juttu. Mutta mä haluan kuitenkin tavallaan meille sitä pääsiäisen aikaa vähän valottaa tänään ja mistä Johanneksen evankeliumissa on puhetta. Eli kun me katsotaan sitä lukua, Maria on siinä tosi isossa roolissa. Siitä huolimatta mä en halua Mariaa nostaa mitenkään jalustalle, vaan Maria on yksi meistä ihan yhtä lailla. Mutta se, mikä mun mielestä on mielenkiintoista, on se, että siellä otetaan Maria tosi henkilökohtaisesti esille. Eli tavallaan se, että Jeesus kohtaa meitä henkilökohtaisesti. Se on henkilökohtaisesti kohdannut Mariaa siellä. Ja se on se ehkä, minkä mä nostan sieltä. Magdalan Maria oli ensimmäinen, ketä meni haudalle. Eli tässä on jotenkin tavallaan ehkä mä otan itse semmoisen, että siinä on nainen mennyt ensimmäisenä. Ja mä otan tällä ihan kantaa itse siihen, että Jumala ei erottele meitä sukupuolien mukaan. Mä en löydä tämmöistä ajatusmaailmaa Raamatusta. Ja se, mikä Marian toiminnassa oli mun mielestä hienoa, on se, että täällä sanotaan, että hän lähti juoksujalkaa kertomaan siitä Simon Pietarille. Se, että Maria sai tietää siitä asiasta, niin sille tuli kiire jakaa se tieto eteenpäin. Ja tämä on, rakkaat ystävät, se, mitä mä haluaisin, että olisi meidänkin sydämellä. Mä tiedän sen, että moni teistä on ollut paljon pidempään uskossa kuin minä. Mutta
siitä huolimatta mä haluan haastaa meitä tänään siihen ajatukseen, että me innostuttais edelleen siitä, että meillä on maailman paras sanoma ja me kiirehdittäis viemään sitä muille. Tästä tietysti eri asia. Tieto meni Pietarille. Mutta se, että Marialla oli selvästi kiire, se sanotaan siellä. Mä mietin sitä tilannetta, että jos ajattelee sitä, että mitä Maria on miettinyt edellisen iltana. Se on varmaan valmistellut sitä, että okei, että aamu hämärissä mä menen katsomaan Jeesusta sen haudalle. Mitä tunteita Marialla on ollut silloin? Hän on tiennyt sen, että Jeesus on ristiinnaulittu, siirretty hautaa. Hänen opettajansa on kuollut. Kaikki inhimilliset teot on päättynyt. Varmasti Maria on ollut murheellinen. Se, että siellä on ollut traagisia tapahtumia, hän on ollut katsomassa sitä, kun Jeesus on ristiinnaulittu. Mutta se tilanne, kun se on mennyt sinne haudalle, mitkä on ollut ne Marian tunteet? Se on nähnyt, että se hauta on tyhjä. Onko hän täyttynyt ilolla vai kauhulla siitä, että Jeesus, hänen ruumiinsa on varastettu? Onko itku, mistä tässä puhutaan, onko se ollut lohdullista itkua vai onko se ollut itkua siitä ilosta, että Jeesuksen ylösnousemus on totta. Kun mennään pikkusen matkaa eteenpäin, me todetaan se, että Maria tuskin tiesi, muisti tilanteessa, että Jeesus on puhunut siitä ylösnousemuksesta. Se, mihin kiinnitän huomioon tuossa, on se, että Maria kohtaa ne enkelit siellä haudalla. Raamattu ei kerro, että Maria olisi pelästynyt. Mikä on sikäli niin kuin merkille pantavaa, että mitäpä mietit, jos sä heräät aamusti sängystä, menet keittelee kahvia vähän ja saat kahvikupin noka eteen, niin se sun viereen istuu enkeli. Kuinka moni voi puhtaalla aamatunnon sanoa, että en pelästyisi pätkäänkään. En usko, että meistä kauhean moni pystyisi olemaan siis silleen, että no ei mitään, terve vaan ja ei mitään, ota leipää ihmeessä ja vähän kahvia sieltä. Marialle tämä oli selkeästi jotenkin niin kuin se, että se osasi odottaa tuommoista tapahtumaa jostain syystä. Se ei pelästynyt sitä. Ja se, että se toteaa, että hänen herransa on viety pois, jonka jälkeen siinä ulkopuolella hän tapaa puutarhurin tai olettamansa puutarhurin. Ja sanoo puutarhurille, että tietääkö se, missä Jeesuksen ruumissa on. Että hän vie sen pois. Mietin vaan sitä, että mitä hän olisi oikeasti tapahtunut, jos Jeesuksen ruumis olisi ollut siellä. Ja Maria olisi vienyt kuolleen ruumiin pois. Mitähän jengi olisi mahtanut tuumata siinä vaiheessa, että sä raahaat täällä niin kuin päivän valossa ruumista. Eli mitä se kertoo mulle? Se kertoo sitä, kuinka tosissaan Maria ton asian kanssa oli. Hän rakasti Herraansa niin paljon, että se oli valmis tekemään tosi isoja juttuja sen eteen, että se saa kohdata Jeesuksen edelleen. Kuitenkin Jeesus paljastaa Marialle itsensä.
Maria ei Jeesusta tunnista, vaan Jeesus paljastaa itsensä sanomalla Maria. Eli Jeesuksessa oli jotain, miksi ei tunnistanut. Mutta se, että tämä sama kuvio toistuu opetuslapsien kohdalla niin kuin tässä samassa luvussa. Mutta sitä ennen Jeesus sanoo Marialle, että älä koske minuun, minä en ole vielä noussut isän luo. Jeesus ei puhu tässä siitä, että hänen ruumiinsa olisi jotenkin semmoinen, että siihen ei saisi koskea. Vaan tavallaan se, että Maria ei takertuisi häneen. Että hän tulee niin vielä ilmestymään Marialle uudestaan. Vaan halusi sanoa sille, että menen nyt kertoa eteenpäin, että näin on tapahtunut. Ja opetuslapsista Pietari ja se toinen opetuslapsi, mikä no, todennäköisesti on ollut Johannes, mutta sitä Raamattu ei kerro. Mutta kun katsoo tuota tekstiä, niin kyllä jokainen ymmärtää, että kyllä se Johannes on ollut. Toinen opetuslapsi kerkesi haudalle ensin, kun oli kuullut siitä. Nekin meni siis juoksujalkaa sinne, juoksivat kilpaa. Niilläkin oli kiire nähdä Herransa. Miksi Johannes ei mennyt sinne sisälle? Todennäköisesti sen takia, että sieltä oli pääsiäinen tulossa, eikä hän halunnut epäpuhtaaksi. Koska Vanhan testamentin mukaan hän olisi tullut epäpuhtaaksi siitä, että se olisi ollut mennyt sinne hautaan, koska siellä on kuollut. Sen verran, teistä on jokainen kuitenkin Raamattua paljon lukenut, niin tiedätte vähän Pietarin luonnetta. Se on mennyt äkkipikainen kaveri. Niin mä voin kuvitella, kun Pietari on juossut hirveätä kyytiä sinne haudalle. Johannes on ollut siinä jossain vieressä seisoskelemaan. Se on suurin piirtein työntänyt se pois siitä tieltä ja hyökännyt sinne niitä käärinliinoja kimppuun. Ja tajunnut sen, että okei, että Jeesus ei ole paikka päällä. Kun on palannut takaisinpäin kävellen, niin mä voin kuvitella, mitä ne on jutellut siitä, että okei, että nyt on tapahtunut se, mistä Jeesus meillä puhuu. Että hän herää kolmantena päivänä ylös. Ja totesivat siinä, että Jeesus todella oli Jumalan poika. Jos he eivät sitä vielä ollut ymmärtänyt, kun Matteuksen evankelio antaa ymmärtää, että ei se ollut niille ihan selvää. Jos me ajatellaan sitä, että Matteuksen evankeliumissa kerrotaan, että opetuslapsia kolme kertaa kehotettiin menemään sinne vuorelle, missä Jeesus antaa niille lähetyskäskyn. Jeesus joutuu itse menemään sinne paikan päälle, niin kuin hiffaa sen, että niin kuin sinne vuorelle oikeasti olisi niin kuin tarkoitus mennä. Mutta se, että mikä tuossa on niin kuin opetuslapsia koskeva juttu, on tavallaan se, että edelleen siihen Jeesuksen olemukseen liittyvä asia. On se, että kuvitelkaa joku hirsitalo, missä te olette kokoontumassa. Ovet on lukossa, koska ne pelkäs. Ne pisti ovet lukkoon, ettei kukaan vahingossa tuu sinne. Ja yhtäkkiä Jeesus on siellä fyysisesti heidän kanssaan. Mä uskon, että saattaa tälle, että kun ne ei pelästy siinäkään kohtaan Jeesusta, ne ei tunnista Jeesusta, ennen kuin Jeesus avaa niiden silmät näkemään, kuka hän on. Niin siihen tulee joku ulkopuolinen ihminen tulee heidän kanssa siihen, jonka jälkeen Jeesus avaa heidän silmät näkemään.
niin voin kuvitella, että siinä on melkoinen pelästyminen tapahtunut siinä vaiheessa. Että ne on tajunnut sen, miten ihmeessä Jeesus on päässyt sinne. Onko se tullut seinien läpi vai miten se on sinne tullut? Ja kuten aikaisemmin sanoin, olen nyt se sanonut monta kertaa, tämä on yksi pointti, on tavallaan se, että samalla tavalla kuin Marialle Jeesus avaa heidät näkemään Jeesuksen. Jeesus, ne ei tunnista Jeesusta ilman, että Jeesus oikeasti avaa heidän silmänsä. Hypätään tuosta pikkupätkä eteenpäin. Mennään Jeesuksen rooliin tuon luvun 20 näkökulmassa. Ja jos otetaan tuosta vähän pikakelausta, eli mitä on tapahtunut. Eli Jeesus oli joutunut yhden opetuslapsensa pettämäksi. Fariseukset yhdessä tuumin vangitsivat ja painostivat Pilatuksen ruoskimaan ja ristiinnaulitsemaan Jeesuksen. Roomalainen sotilas varmisti Jeesuksen kuoleman lyömällä keihään kyljestä läpi. Tosin, jos me katsotaan Raamatusta tästä tekstiä, niin Jeesustahan ei tapettu, vaan Jeesus antoi henkensä. Toki se roomalainen sotilas varmaan kuvitteli tappavansa Jeesuksen. Jos me ajatellaan sitä, että Jeesus oli opettanut moneen kertaan opetuslapsille siitä, että hän tulee kolmantena päivänä nousemaan ylös, niin se on ollut opetuslapsille niin uutta opetusta, että ne kertakaikkiaan pystyneet ymmärtämään sitä, mitä Jeesus heille opetti. Nähdessään edes ne käärinliinat, ne ei uskonut sitä, että Jeesus oikeasti on se, mitä hän on sanonut olevansa. Vasta, tämä ei liity tähän kohtaan, mutta vasta Emmauksen tiellä opetuslapset hoksaa sen, että mitä tässä on tapahtunut. Se on ollut niin iso asia. Jeesuksen roolina tässä luvussa on se, että Jeesus kohtaa ihmiset, nämä opetuslapset, Marian, kaikki, niin hän kohtaa ne henkilökohtaisesti. Jos me ajatellaan, Tuomaksen kohtaan noin 26 jakeesta eteenpäin. Jeesus on valmis jopa siihen, että se näyttää oman ruumiinsa, antaa Tuomaksen koskee niitä haavoja, jotta Tuomaksenkin olisi helpompi uskoa siihen, ketä hän on. Ja avaa Tuomaksen silmä näkemään sitä. Jeesus tosiaan tuli sinne taloon. Tuliko hän seinien läpi vai miten hän tuli? Sitä Raamattu ei kerro. Mutta mielenkiintoista. Muistatteko semmoisen evankelistan nimeltä Filippos? Filipposhan julisti hoviherralle Jeesuksesta. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun se oli julistanut? Filippos katos toiseen paikkaan. En kyllä ole kertaakaan nähnyt, näin on tapahtunut. Mutta jos Filippos pystyi siihen, niin ihan varmaan kyllä sitten Jeesuskin pystyy.
Ei sen tarvitse välttämättä kävellä niitä seinien läpi, se voi vaan ilmestyä sinne. Ja nyt kun me ollaan katsottu noita eri rooleja tämän 20-luvun kohdalta, eli siellä on käytännössä kolme roolia käyty osittain läpi. Maria, opetuslapsi ja Jeesus. Jos me ajatellaan, että mikä pääsiäisten tapahtuma sitten niin kuin oli. Pääsiäisten tapahtuma ei ollut Jumalalle mikään vahinko. Jumala ei lähettänyt Jeesusta tänne pilkattavaksi ja kuolemaan turhaan. Vaan Jeesus tuli tänne sen takia, että hän pystyisi niin kuin syntyä ihmiseksi ja sovittamaan synnit meidän puolesta. Se on se syy, minkä takia. Jeesusta ei kauhistuttanut se kärsimys, mikä sillä oli edessä. Se, että Jeesus tiesi, että se tullaan ruoskimaan, tai se tullaan viemään sen ruoskittavaksi, se tullaan ristiinnaulitse. Jeesus tiesi kaiken sen. Se ei ollut se, mitä Jeesus pelkäsi. Vaan se, mitä Jeesus pelkäsi, oli se, mitä se sanoi ristillä. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Eli se toi sen ilmi, että kauheinta ei ole se maanpäällinen kärsimys, vaan se, jos me ollaan erossa kaikkivaltiaasta Jumalasta. Jeesus eli vastaavan elämän kuin Aadam eli. Eli Aadamilla oli meihin verrattuna poikkeuksellinen kyky. Aadamilla oli kyky elää synnytöntä elämää. Aadam valitsi toisin. Jeesus tuli maan päälle, jotta hän valitsisi oikein. Ja tästä on, Jeesus oli palautettu siihen tilaan. Ja Jeesuksen kautta, kun me uskotaan Jeesukseen, niin meille avautuu se sama tie. Mä en nyt tässä sano sitä, älkää lukeko tätä niin, että me pystytään elämään synnitöntä elämää. Ja mä niin kuin yritän sanoa teille, että kun te tuutte uskoon, niin te ei tarvitse ikinä enää tehdä syntiä. Siitähän mä en puhu. Mutta Jeesukseen uskomalla meidät palautetaan siihen samaan elämään. Ylösnousemuksen jälkeen Jeesus antaa Pyhän Hengen opetuslapselle, puhaltaa sen heihin. Tämä on ensimmäinen kerta, mistä tämä siskokin puhui, eli siitä, että Jeesus lähettää ne opetuslapset julistamaan evankeliumia muille. Tässä sanotaan, että sanottuaan tämän hän puhalsi heitä kohti ja sanoi, ottakaa Pyhä Henki, jolle te annatte synnit anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Jolta te kiellätte anteeksi annon, hän ei saa syntejään anteeksi. Eli tässä on evankeliumin julistamisesta kysymys. Kun me julistetaan ihmisille, että kun sä uskot Jeesukseen, saat synnit anteeksi. Siitähän toi kohta puhuu. Ja jos me jätetään julistamatta, niin miten se ihminen voi saada synnit anteeksi? Jos me ajatellaan Jeesuksen kärsimystä Via Dolorosa, se ei itsessään ollut se juttu tuossa. Se ei itse asiassa loppuviimitteeksi, oliko se kuinka uniikki tapahtuma sen ajan maailmassa. Ihmisiä ruoskittiin silloin, ihmisiä ristiinnaulittiin silloin. Me usein kristittyinä korostetaan niitä kärsimyksiä, mutta se ei ole se juttu, vaan juttu on iankaikkinen ero Jumalasta.
Sen takia Jeesus siellä oli. Sen takia Jeesus tuli tänne maan päälle, jotta me ei oltaisi iankaikkisessa erossa Jumalasta. Ei sen takia, että se oli siellä ihmisten pilkattavana ja kärsittävänä. Tästä on mun mielessäni pääsiäisen sanomassa kysymys. Tätä Jeesus tuli tekemään meille. Silloin aikanaan, kun Jeesus siellä ristillä kuoli, mitä silloin tapahtui? Esirippu repesi, jolloin minulla ja sinulla on mahdollisuus kohdata Jumalaa henkilökohtaisesti. Ei ole mitään välimiestä siinä Jumalan ja meidän välillä, tai Jumalan ja meidän ja Jeesuksen välillä. Sanoin nyt sen takia, että kukaan ei sekoita sitä, kun Jeesuksesta puhutaan välimiehenä. Ei ole mitään. Meillä on tie pyhimpää auki, koska Jeesus kuoli meidän puolesta. Meillä ei ole iankaikkista erotusta Jumalasta. Siitä on kysymys. Jeesus sanoo, että hän nousee ylös, jotta pyhä henki pääsisi tulemaan tänne. Jos Jeesus sanoi, että Jumala lähetti hänet, yksi Jumala. Jeesus sanoi, että hän on Jumala, toinen Jumala. Ja sitten tulee vielä pyhä henki. Eli meillä on kolmiyhteinen Jumala. Sekin tulee tässä aika mukavasti ilmi. Tosi voimallinen luku toi 20. Lopuksi. Se, että lähetyskäsky on itse asiassa se, mistä mä ajattelin alun perin tänään puhua. Mutta pyhä henki päätti toisin. Ja halusi, että mä puhun tästä pääsiäisen sanomasta. Mutta tässä pääsiäisen sanomassa tulee niin voimakkaasti lähetyskäsky julki, että mun on se pakko tähän liittää. Toi lähetyskäsky, minkä Jeesus tuolla antaa, on voimassa tänäänkin. Jeesus haluaa, että me julistetaan evankeliumia. Jeesus haluaa, että me tehdään sitä meidän omalla elämällämme. Teistä moni tietää, että mä oon käynyt Pakistanissa, meillä on tullut Intiasta vieraita. Kaikkien ei tarvitse tehdä niin. Se, että Markus alkaa vetämään meille avioliitto tuommoista opetusta, kurssia, mitä ikinäkään, sekin auttaa meitä viemään evankeliumia eteenpäin. Se ei ole mikään pelkkä julistus. Ja se, mikä on kaiken tärkeintä, evankeliumi alkaa julistuksesta. Siitä hetkestä, kun sinä otat Jeesuksen vastaan, niin siitä evankeliumi alkaa. Me monasti ajatellaan niin, että se evankeliumi on se, että kun me tullaan uskoon. Kuulkaa rakkaat ystävät, mun on pakko sanoa, että ei ole. Se on pieni osa sitä. Evankeliumiin kuuluu paljon paljon muuta. Se, että evankeliumiin kuuluu opetuslapsien tekeminen. No. Evankeliumiin kuuluu tosiaan niin kuin, opetuslapsien tekeminen, opettaminen. Ne löytyy sitten taas Matteuksen evankeliumi 2.8 ja 18. 20. Sieltä löytyy, mitä kuuluu sinne evankeliumiin. Ja siihen mä tänään sinua haastan. Evankeliumi haastaa meitä tekemään opetuslapsia
yksilöinä, seurakuntana, kaupunkina ja valtiona. Ulkomailla Suomi tunnetaan kristittynä maana. Me tiedetään paremmin, mutta siitä huolimatta se rohkaisee monia ihmisiä. Eli mun kysymys on sulle, minkälaisen elämän sä haluut opetuslapsena elää? Mä en haasta sua miksikään supertähdeksi, vaan mä haastan sua äitiksi, mummuksi, vaimoksi, aviomieheksi. Rakastamaan ympärillä olevia ihmisiä, osoittamaan niille sitä rakkautta, minkä sinä olet saanut kokea. Meillä on tänään ehtoollinen, ja mä haluankin haastaa sua nimenomaan siihen, että kun otat ehtoollisen, niin rukoile sitä, pyydä Jumalalta sitä, että Jumala näyttäisi sulle sun paikan. Sun paikka on tässä niin kuin Jumalan missiossa. Nostaako rukoilemaan vielä? Isä, me kiitetään sua siitä, mitä sä oot tehnyt meidän edestä. Tulla eteen, sun eteesi, nöyrinä. Anna isä sun kirkkautes tulla meidän osaksi. Me ei edes ymmärretä sitä suuruutta, mikä sussa on, mutta anna meille viisautta toimia oikein ja kääntyä sun puoleen. Kiitos Jeesus siitä, että tulit meidän keskelle, meidän kaltaiseksi. Kannoit meidän syntimme, kärsit kuoleman ja sinut haudattiin, mutta kuolemalla ei sinun ollut otettavaa, nousi kolmantena päivänä ylös. Sovitit meidät Jumalan kanssa. Sinussa me olemme vapaita. Sanot sanassasi, jonka poika tekee vapaaksi, on todella vapaa. Varjele pyhä henki, ettei vapaus tule meille yllykkeeksi, vaan ohjaa askeleemme oikeaan, varoittain harhasta. Ole meidän keskellämme. Rukoillaan tähän yhdessä vielä Isä meidän -rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.